Rask taistelee tästä voiton. Ramstedt pelaa maalille. Engstrand torjuu kiekon kulmaan. Sitten kova vääntö. Hyvin seisoo tilanteessa Lainio. Ramstedt kiekossa pelaa. Nyt on paikka Mihkalin teppo ja vielä valtaa. Tomas Savarski 0-2. Blues ei saa kiekkoa omalta alueelta pois. IFK prässää. Ja olihan Mihkali tepolta sitten vielä sellainen karkkipäivän tipautus jo tähän perjantaihin, vaikka yleensä lauantaina saadaan namia pöytään. Laidasta sisään Saarelainen. Ramstedt pujottelee kiekon. Saborski ja Saborski laukoo kiekon verkkoon. IFK kolmas maali tässä toisessa erässä. Toinen ylivoimamaali ja vierasjoukkue maalin johtoon. Se on Tomas Saborskille vasta toinen maali tällä kaudella, mutta toki vasta yhdeksäs ottelukin. Katselee missä muut ovat, tämä päädyn kautta toiselle puolelle ja Hubatsikilta huono ratkaisu ja seuraava mahdollisuus AV:llä. Ramstedt ja Saborski polkee mukaan ja kiekko on maalissa! Kaksi peräkkäistä, 2-1 alivoimalla samassa Saborski loukkaa itseään pahoin. Tekee kuitenkin maalin, mutta nyt kyllä on ikävä tämä Saborskin homma. Ajautuuko sitten käsi edellä laitaan? Ramstein hädissä pitkän aikaa vilkutti, että nyt äkkiä lääkäriä paikalla. Risty lättyä päätyy. Kajumaa ilmoittautuu työpisteellä ensimmäisenä, mutta ei saa kiekkoa. Hintz kääntää maalille ja paikalla on Tomas Saborski, joka vääntää siitä Jaromir Jägermaisen tuuletuksen. Ja pomppukiekon kautta IFK kahden maalin karkumatkalle. Saborski on jälleen tänään vahva Bluesia vastaan. Tehot 1+1 tänään kauden avauksessa 1+2. Ja Roope Hintz avaa pistetilinsä uransa ensimmäisessä IFK-ottelussa. Siitä nimittäin tulee 18-vuotiaalle Ilves kasvatille syöttöpiste. Ramstedt. Heittää siinä jäähykellokin otteessa, mutta Saborski samanaikaisesti, kun Blues saa rivinsä täyteen, nostaa illan toisen maalin ja homma alkaa olla ratkottu torstai-illassa pääkaupunkiseudun paikallistaistossa, kun IFK siirtyy 5-2 johtoon. Tomas Saborski, illan toinen ja tänään 2+1. Nyt 6 tehopistettä tällä kaudella Bluesia vastaan. Ja näin se on sitten faktaa, että Teemu Ramstedtin pisteputki jatkuu 5 ottelun mittaiseksi. Hän saa tästä syöttöpisteen Daniel Grillforsin kanssa. Se taitaa syntyä kuitenkin tasa viisikoin. Kiekko kiertyy keskialueen puolelle, Saborski, toisella puolella Liivik, Saborski ja etukulmasta sisään. Näin siinä käy pitkään, Saipa hieroi IFK:n päädyssä, ei saanut kiekkoa sisään, mutta sitten tulee Tomas Saborski, Liivikin syötöstä kauden 6. maali ja IFK johtaa 3-1. Sitten Hintz, nyt on vetopaikka, mutta kiekko hieman karkaa lavasta, Grillfors horjuu ja laittaa loistavan syötön Tomas Saborskille tyhjää maali edessä. Ja ei Saborski tästä erehdy. Sieltä Grillfors huojuen tarjoilee syöt. Tämä on IFK on ensimmäinen tämän kauden ottelu, joka on muuten loppuun myyty. Nyt tulee Tomas Saborski. Saborski kääntää! Kiekko lipuu Antti Lehtosen tunneleista sisään. Alkaako tässä olla perjantai-illassa ratkaisun makua? Näyttää siltä, että Saborski hakee syöttöä luukulle. Siinä on onnea, mutta silloin kun homma kulkee, niin onnikin ansaitaan maalintekijänä Tomas Saborski. Tänään 1+1, IFK johtaa 4-1. Yli 30 tehopisteen kautta Kärpissä putkeen. Nyt tulee paikka ja siinä on tontti, kun Nutivaara rystypuolelta leipoo, mutta viimeinen silaus jää puuttumaan. Lehtonen lukee tilanteen. Siitä Leino, Saborski, tämä homma alkaa olla Päsiliaa Helsingissä. Tomas Saborskin illan toinen maali ja nyt on tyhjää nuottaa tarjolla. Lehtonen lukee tilanteen, mutta IFK:lla pelaajia vyöryy alueelle ja lopulta Saborski katselee, että jaaha, no ei kai siinä mitään. Tuosta jäljellä, siinä tulee alivoimahyökkäys, Tommi Taivi
Nyt alkaa olla sellaista peliä, että alkaa pikkuisen vasemmassa puntissa vipattaa. Heittää Pirnekselle, Pirnes jakaa hieman pomppia, IFK-puolustus selvittää ja nyt olisi nopean vastaiskun paikka, Teemu Ramstedt. Ramstedt pelaa loistosyötön Zaborskille, joka nostaa ja nostaa ylähyllyn puolelle numerot 6-2. Tomas Zaborski onnistuu maaliteossa toisessa perättäisessä ottelussa ja nämä ovat totta kai arvokkaita onnistumisia IFK-kannalta. Kallio leipoo B-pisteen ympyrässä. Etsii linjaa ja sitten tulee sellainen ratkaisu, että kädet on ollut hieman pidempää siinä pakastimen kyljessä ja tästä tulee lopullinen niitti. Kiekko tyhjään maaliin. Taimi pystyy kiekon alueella vielä hetken pitämään. Luttinen maalin taustalle. Ramstedt nopeasti Zaborskille ja siitä 3-0. Näin se IFK:n ylivoima sitten toimii. Tomas Zaborski päättää Teemu Ramstedtin syötöstä. Naulaa numerot 3-0 ja nyt alkaa sitten vierasjoukkueen kannalta olla kyllä jo melkoisen vaikeat paikat. Viivassa vastassa ja palauttaa kiekkoa kulmaan. Zaborski ei pääse väliin, mutta Ramstedt pääsee sitten. Zaborskin rystynosto ja peli on 2-1. Tomas Zaborski pääsee kävelemään maalin kulmalta ja iskee IFK 2-1 johtoon. Alueellaan ja nyt sitten Zaborski lähettää kiekko kohti maalia ja se on tämän ottelun ratkaisu. Tomas Zaborski liittaa ajassa 56-32 lukemat 5-1. Katsotaan kumman joukkueen tilastot kaunistuvat tuosta. Ramstedt viivasta pelaa toiselle puolelle. Siellä on Puustinen. Puustinen lähtee syöttämään toiselle puolelle. Zaborski laukoo tyhjästä maalista noin 1,5 metriä ohi. Sitä ei olla ollut tsekki uskovinaan itsekään. Anteeksi, slovakki. Ramstedt. Hyvin pelasi kyllä IFK ylivoima paikan. Sieltä tulee viivasta uusi laukaus ja tästä ei enää Zaborski erehdy. Nyt te päästiin sen verran lähelle, että tuosta ei enää mies erehtynyt. Viivasta lähti Tommi Taimen laukaus ja sitten Zaborski karat sisään. Lukemat 1-0 vierasjoukkue IFK:lle. Paajanen eteenpäin Koivistolle. Koiviston matka tyssää siihen. Juuso Puustiseen. Kahdella kahta vastaan tulee IFK. Puustinen hakee Zaborski ja siitä tulee 5-1. Tomas Zaborski yllättää Jere Myllyniemen tuossa tilanteessa kyllä housut kintuissa. Tilanne ei näyttänyt mitenkään erikoisen vaaralliselta, kunnes sitten tämä mies painaa ottelun toisen osuman tähän. Nopeasti lähtee IFK vastaiskuun. Raske tulee ja sitten kiekko maalin eteen ja loppujen lopuksi verkkoon. IFK 3-0 johtoon, kun vain muutama 10 sekuntia on kulunut tuon jäähyn umpeutumisesta. Ja Zaborski, se taitaa olla, joka kiekon ohjaa sisään. Ja näin ollen sitten Tomas Zaborskille kauden 18. maali. Ramstedt jatkaa Zaborskille. Zaborski Puustinen 2-2 hyökkäykseen. Zaborski on hukata kiekon jalkoihinsa siellä laidassa. Sitten kiekko maaliin ja siinä yllätetään Juvonen täysin IFK 4-0 johtoon. Zaborskille jälleen 2 maalin matsi. 2+0 hänen tehonsa HPK:ta vastaan sunnuntaina ja nyt sitten illan toinen. Tomas Zaborskille tänäänkin on noita maalipaikkoja. Siunaantunut, nyt on paikka Partasella ja hän lapioi maalin ohi Zaborskin tarjoilusta. Ja kyllä välillä IFK-kannattajat täällä Espoossa huokailevat ja varmasti kotikatsomoissakin, että kuinka monta paikkaa sen yhden maalin tekemiseen tänään oikein tarvitaan. Elkins pistää laidalle, Ovityy ja nyt on Zaborskilla paikka ja siellä on! Nyt Tomas Zaborski
onnistuu viimeistelyssä. Vielä näyttää tuomari, että videolta mennään tarkistamaan, mutta mielestäni maalin kattoon Tomas Zaborski nosti siitä kiekon. Ruotsalaispuolustaja rauhoittelee oman alueen kautta ja JFK lähtee rakentamaan hyökkäystä. Rask tulee hyökkäysalueelle. Siitä kääntö maalin eteen ja se pomppii maaliin. Toimita kiekkoa maalille ja niin edespäin ja niin edespäin. Pomppujen kautta IFK 2-1 johtoon. Rask haastaa itselle paikkaa keskellä Juvonen ja Zaborski! Tomas Zaborski ja illan toinen irtokiekosta sisään. 3-1. 7 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Rask. IFK ylivoimaa vajaa minuutti jäljellä. Taimi. Levitys. Zaborski pelaa Ramstedtille. Ramstedt. Siitä pelaa Zaborskille ja Zaborski survoo väkisin kiekon siitä vain luukulta maaliin. Se ei ole se maailman kaunein ylivoimamaali, mutta kaikki lasketaan ja Zaborskin maalivire jatkuu. Perjantaina 2 maalia Pelikanssia vastaan ja nyt IFK ylivoimalla 3-0 johtoon ja tämä alkaa olla sinetti tälle kiekkoillalle. Aho tulee alivoimalla, lähtee haasto hommiin, mutta eipä osta, ei osta Zaborski tätä. Ja siitä lähtee Slovakki välittömästi vauhtiin, kun tilaa on. Ja Zaborski, tuleeko loppuun asti? Kyllä tulee! Kiekko maalin edosta maalissa! Kiekko maalissa! Kiekko pelaa tilanteen loppuun asti! Runnoo väkisin, hakee survimen sieltä ja painaa 2-0 ylivoimalla. 100-prosenttinen ylivoima. Isoin kirjaimin Tuomas Tahtomaali. Rooman Lukon riveissä. Ramstedt kääntää. Rask taistelee kiekon. Zaborski veivaa! Ja veivaa tasoituksen! Tomas Zaborski unohtuu aivan yksi luukulle ja pääsee siitä rauhassa kääntämään. Ja lusikko itse sitten maaliviivalta 1-1 tasoituksen. Maali numero 25, Tomas Zaborski. Ja toiseen erään lähdetään. Vaasassa Sport Ilves on lukemissa 1-2 ensimmäisen erän jälkeen, eli Ilves johtaa siellä. Ja näin ollen vielä ja sitten käsittämättömästi Tomas Zaborski 4-0. Ja nyt kyllä ässät on sellaisilla kevätunilla, että ei mitään järkeä ole tässä hommassa. Nyt voisi laittaa Mikael Kotkaniemi S-pelaajat jo pikkuhiljalleen kävelemään Porin suuntaan. Tässä ei ole mitään järkeä. Toisen erän ensimmäinen vaihto. IFK pyörittää siis 6-5 vastaan, kun siirretty rangaistus on tulossa. Siitä levitys Ramstedtille. Ramstedt maalin eteen! Ja sitten nostaa jo Tomas Zaborskikin! Nostaa sen ison eläimen selästään! 8 ottelua pudotuspeleissä ilman maaleja. Nyt onnistuu jo Tomas Zaborskikin ja tässä mennään kyllä sitten melkoista hilipatipippaa tällä hetkellä. 7-1. Vale laukaus, Partanen. Partanen ruoskaisee, kova laukaus, Zaborski ja kiekko maaliin! Siinä Liivik, Zaborski ja katsotaan ohjaako Liivik vai onko se Zaborskin maali. 3-0 ja tämä on ylivoima maali. IFK on sarjan 20. ylivoima ja 6. ylivoima maali. Nyt kyllä helisee pahasti Jyväskylän päädyssä. Omitty kääntää siitä. Zaborski pelaa Raskille. Rask kääntää viivaa. Hilford, nyt on paikka ja Zaborski herää! Tomas Zaborski pistää karat sisään ja IFK tasoittaa 1-1 kolmannessa erässä. Ja se vaan aina sattuu säkälä.